Hyvää päivää. Katsokaa, ketä meillä on vieraana. Tai minulla. Musta Barbari, a.k.a. James Nicander. Tervetuloa. Kiitoksia, hienoa. Mikan sohva. Ja kuten on nyt jo esimerkiksi Pakkiksella pyydetty, niin siellä listassahan sattui olemaan James Nicander. Niin nyt sitten sattui näin hienosti käymään, että saimme sinut tänne sohvalla. Siis mikä lista? Siellä oli semmoinen lista, että mitä, ketä halutaan niin kuin vieraiksi tähän ohjelmaan. Löytyi aika paljon kaikenlaisia Suomen bodyskenen tyyppejä. Mm-hmm. Ihan ekaksi täytyy sanoa, että onneksi olkoon SM-hopeasta, Men's Physics. Kiitoksia. Ja olin katsomassa itse tuolla Lahdessa kisoja ja oli mahtava meininki. Sulla oli valtava hyvä fanijoukko messissä, mutta palataan siihen vähän myöhemmin. Se, mistä mä halusin lähteä liikkeelle, niin on sun vähän niin kuin, mennään ihan siis sinne alkuaikoihin. Mistä kaikki lähti silleen, että sä löysit sen salin itsellesi? Onko sulla jotain urheilutaustaa ennen sitä? Joo, itse asiassa jalkapalloa pelannut jo 12 vuotta ajan. Okei, siis missä, oliko se ihan niin kuin... Ei, siis junnu-aikana pelasin, okay. Pelasin FC Vikingeissä nyt ne viimeisimmät vuodet sitten vietin. Ja itse miten kehonrakennukseen tai fitnekseen, se nyt sanotaan ottaa, niin siirryin niin, että jalkapallo-ohella, siellä oli aina pukkarissa, oli sitä, että kun me mentiin suihkuun äijien kanssa ja näin, niin sitten oltiin silleen fleksaat. Kellä ne isommat lihakset, kellä on näyttävimmät sixpackit. Niin se tuli vähän siinä. Ja sitten mulla oli alkuun jo vähän, en tiedä johtuuko se geneettisistä syistä, mutta kyllä mun sixpacki näkyi ja oli vähän erottuvuutta. Niin siellä meikä oli aina se, joka fleksaili siellä enteen ja suonet tuli esiin ja näin. Niin sit kun mä loukkaannut loppujen lopuksi, niin... Mitä sulle kävi siis? Siis ihan pelissä vai? Joo, harjoituksissa. Joo. Meillä oli vetoharjoitukset vaan molemmilla jaloilla. Joten otetaan haltuun oikealla ja vasemmalla lauataan. Ja sit kun mä lauoin vasemmalla, niin siis se veto oli ihan uskomaton. Niin. Mut siinä meni sitten ristisiteet ja tuli vähän vaurioita sinne. Et siihen vähän kehittyi sellainen rasitusvamma oikeastaan. Joo. Tai joku vanhan miehen polvi. Oliko se sitten silleen, että se esti niinku ihan totaalisesti sen pelaamisen? Se esti ihan totaalisesti. Se rasittui myöskin töissä. Joo. Mitä enemmän seisoi ja käveli, niin sitten se rasittui ja sitten tuli hirveät kivut ja niinku buranan voimi jopa tehtiin työtä. Ja sulla on vähän niinku sellainen klassinen siirtymä, miten hirveän monella, oli sitten laji mikä tahansa, tulee joku vakava vamma tai loukkaantuminen ja sitä kautta siirrytään sitten niinku... Heitään pöytä puhtaaksi ja mietitään, että mitä mä voisin oikeastaan tehdä sitten tällä polvella tai jotain muuta, niin se oli aika luonnollinen siirtymä sitten, koska sali oli vissiin aika tuttu kuitenkin, niin kuin lajityyppistä treenaamista tehtiin varmaan siellä, jalkoja aika paljon varmasti ja jopa yläkroppaa. Monipuolisesti treenaa sitten, niin se oli sitten ehkä helppo siitä sitten jättää sitten se fudis, kun sitä nyt ei voinut enää tehdä ja siirtyä salille. Niin se oli, niin se oli. Minkä ikäisenä sä niin kuin sitten... Tää tapahtui tää loukkaantuminen. Se oli 18-19-vuotiaana siinä välissä. Ja kuinka vanha sä nyt oot muuta? 24, okei. Okay. Eli sä oot niin kun kuutisen vuotta nyt sitten, kuutisen vuotta aika tiiviistikin. Siirrytkö sä sitten sinne salille silleen ihan, että sä rupesit 5 kertaa viikossa treenailemaan. Oliko se semmoista ihan niin kuin, että sitten se koko fokus oli siellä, niin, siellä punttisalilla? No miten se meni? Se oli 3-4 kertaa viikossa, joo, kun se kerkes. 5 kertaa nyt tuli ehkä... jonain viikkoa tehtyä, mutta sitten me duunattiin siellä. Mä olin mun erittäin hyvän ystävän kanssa, yksi taimaalainen, vähän lyhyempi kaveri, mutta leveä kuin mikä. Niin sen kanssa duunattiin sitä perinteistä rintaa hauista. Rinta ja hapaa, pikkuhiljaa alkoi tulemaan muitakin messiä, kun huomattiin, että okei, no niin nyt selkä on vähän jäljessä. Ojentajaa ei ole tehty yhtään ja miksi tämä näyttää täältä, jotkut kritisoi ja sitten sitä tehtiin. Toi on just sitä mitä itsekin silleen, kun nuorena lähti salille, niin se tietysti penkki oli tärkeä, koska se on se semmoinen, joka hassu kulminaatio, kun aina kysytään, että paljon penkki, jos menet jonnekin ulos, niin se on aika tärkeä asia. Niin, kuin, niin sitä tietysti veivattiin enemmän, että harva kysyy, että paljon sä prässistä työnnät jaloilla tai kyykkäät. Sitä ei lietsottu yhtään. Ei. Mutta toki sulla oli kuitenkin jalkojen suhteen niin semmoinen, että sä olit treenannut jalkoja. Miten toi polvi esti sitten jalkojen treenaamisen? Vai siis, estikö se sitten? Se esti, se tuntui
tosi tosi nihkeältä duunata sitä. Se rasittui niin tosi nopeasti, tuli hirveät kivut. Ja aina kun mä lähdin edes kokeilemaan jotain kyykkyä tai jotain muuta ojentajia, niin se vähän niin kuin mulja. Joo. Että siinä mielessä mä annoin sen ajan vaan parantaa sitä ja vahvistaa. Kyllä mä aina pikkuhiljaa otin sitä käyttöä ja tein siihen vähän sellaista, mites mä sanoisin, vähän jotain semmoista. Vähän se kivun tai se vamman ympärillä reenasit kuitenkin semmosia liikkeitä, mitkä antoi myöden. Joo. Ja sit se, nyt se on vahvistunut ja nyt me ollaan oikeastaan siinä pisteessä, että mä pystyn aika vahvasti duunaan sitä. Eli sulla on varmaan ne tukilihakset vahvistunut sieltä ja sen verran se vamma on kuitenkin sit parantunut itsessään, että pystyykö se kyykkyä tekemään? Kyllä ja, pystyy, ja, on jo pystynyt tekemään. Melkein vuoden on pystynyt. Tosi hyvä, tosi hyvä. Koska se on kuitenkin semmoinen, vaikka nyt sit jossain vaiheessa kun mennään tohon lajiin ja keskustellaan vähän sen lajin, missä sä nyt oot mukana, niin siellä ei niinku jalat on niin suuressa osassa, mutta että anyway, se on useasti kun puhutaan siitä, että treenataan isoja lihasryhmiä, esimerkiksi jalkoja, niin siitä on etua myös kaikki muihinkin lihasryhmiin, koska se aktivoi kasvuhormonin tuotantoa ja testosteronin tuotantoa, se on valtava rasitus kropalle, niin, ja jaloillahan sen saadaan se kovat niin rasitukset. Niin saa, näin on kuullut. Mutta se lähti sitten silleen niin, että sä lähit sitten sitä salijuttua tekee aktiivisemmin. Missä vaiheessa sul sitten innostui, tuli tämmöinen kipinä tähän, että hei, jos voitaisiin skabaillakin? Koska tähän laji, missä sä oot nyt mukana, niin se on kuitenkin melko nuori, että onko sulla ollut mielessä sitten, että sä menisit vaikka CBB-hän tai jotain tällaista? Kävikö se semmonenkin mielessä sitten? Joo. Mistä se lähti? Siis se lähti niin, että siis mä en itse tiennyt tästä lajista ollenkaan. Okei. Että mä olin treenannut ahkerasti sitten hetkinen, olisiko 4 vuotta. Mä olin silloin yhden keskustan salilla treenaan. Joo. Ja vedin ihan perustreeni, olisiko ollut olkapää, ojenta ja rinta just sattumaisin. Sitten oli hirveä pumppi ja tietenkin olkapää, rinta, ojenta ja kun on pumppi. Se on hyvä näköistä. Se on tosi hyvä näköistä. Heittät vähän sut puolimoustia siinä, niin näyttää hyvä. Koko ajan vähän kiraa peliä, että onks toimia? Joo. Kyllä se on. Sitten siellä oli yksi naispuolinen personal trainer, jolla oli asiakas. Se ei itse treenin aikana tullut mitään sanomaan, mutta sitten me lopetettiin just sattumaisin samaa aikaa treenit. Niin treenin jälkeen se tuli sanoa, että hei, näyttää tosi hyvältä. Näyttää tosi hyvältä. Sitten mä olin, että okei, kiitos, että joo, vau, että ei Suomessa niinku... Niin kuin tulla ihan tolleen vaan tolleen confrontation, sanoa. Että niinku yhtäkkiä vaan, hei, sä nyt hyvältä. Sitten mä olin siinä vähän hämmennyt. Sitten se oli tälleen, että hei, ootko miettinyt niin kuin kilpailla ton kanssa? Sitten mä olin saman tien, että ei, siis eihän, mähän on vaan tällainen pimmi. Niin, ja se meidän elämäntapareenaa ja niinku, että se on siistiä vaan homma fiiliksen mukaan. Niin, ja tietenkin mun jalat vaan laahas mukana ja sitten ei mun niinku ympärysmitta on mitään, paljon se on niinku Suomi, joku 22 inch bicep, ei mulla mitään sellaista. Niin, se oli 50 sentin hanska, niin että... Niin sitten sit mä sanoin sille suoraan, että en mä oon mikään sellainen massa äijä. Flexaus. Sitten se oli tälleen, että hei, että on tullut sellainen uusi sarja. Että se on just rantautunut Suomeen kuin Men's Physique. Sitten että okei. Sitten mä olin kuitenkin vieläkin vähän skeptinen, siellä nyt pitää tehdä. Niinpä. Mutta sitten mä pistin sen kuitenkin korvan taakse. Ja sitten mä se heti niin oikeastaan samana iltana lähdin ottaa selvää. Pistin YouTubeen Men's Physique ja katsoin, että mitä siellä tapahtuu ja mitä ne duunaa. Sitten se näytti tosi niinku... Että mun oli helppo jotenkin lähestyä sitä. Aivan, siellä oli just sellaista meininkiä, mitä niin se fiilis niin, se oli semmoinen, että säkin voisit ehkä lähteä siihen messiin. Joo, siinä oli kuitenkin sellaista vähän lavaa esiintymistä, että siinä pystyy vaikuttaa tosi paljon. Ja nimenomaan sillä lava karismalla, sillä on iso osa kyllä siinä. Sillä on iso osa. Kyllä. Joten sitten mä olin silleen, että okei, se, niin kuin, mä rupesin elää vähän enemmän sitä ideaa, että mä menisin. Ja siitä alkoi oikeastaan se valmistelu. Aivan. Teitkö sä ihan itse dietit vai oliko sulla joku valmentaja siinä taustalla? Sami Maaniemi. Okay. Tomi Takamaa vei mut siis Tomi Takamaan kanssa treenattiin alkuvuodesta tosi paljon. Joo. Ja Tomi sitten sanoi, kun mä sanoin Tomille, että mä haluan lähteä kilpailemaan. Joo. Niin Tomi sanoi, että joo. Näytti vihreä valo sulle, että se vei mut sitten Sami Maaniemelle tuonne Hakaniemelle. Sami sitten duunali sulle noi safkat ja... Se teki ja sen rakettitietoa. Nimenomaan, joo. Kyllä. Siitä se lähti sitten lähdettiin. Okei. Kuinka pitkä sun dietti oli? 7,5 viikkoa. Okei, vaan.
vaan, joo. Eli se on, niin kun, jos ajatellaan aika monen, jos lähtötilannehan vaikuttaa useasti siihen, että kuinka pitkä se vietti loppujen lopuksi tulee olemaan, mutta että sulla se oli niin kun periaatteessa vähintäänkin puolet lyhyempi kuin monella muulla. Että joo. Tietysti monet päästään ja tykkää olla siinä offikunnossa aika isoissakin rasvoissa, korkeassa rasvaprosenteissa. Sulla oli se lähtötilannekin melko helppo. Tarviiko tehdä mitään massiivisia muutoksia sitten, niin kuin safkoihin esimerkiksi? No siis kun me mentiin sinne, siis eihän sen pitänyt olla 7,5 viikkoa. Niin. Se oli ihan vaan musta kiinni, kun mä oon tällainen laiska, joka aina teki koulussakin läksyt silleen just aamulla, kun heräsin ja silleen ihan paniikissa. Ja opiskelin kokeisiinkin just viimeisenä iltana. Niin. Mutta se on aika hyvin, koska mä en opiskellut koskaan mihinkään. Mä menin ylioppilaskirjoituksiin lukematta yhtään kirjaa. Mutta hei, se oli sentään hyvä, paljon parempi kuin mitä mä tein. Niin se oli vähän sitten, että se tuli extempore vähän. Se tuli extempore ja sitten Tomi oli tälleen, että ootko vieläkään mennyt sille Samille tsekkaan. Mä tälleen, että ei, tässä on vielä, tässä on niinku 4,5 viikkoa. Tässä on 4,5 viikkoa karsinta. Oh no, niin joo, ja sitten siinä vielä. Oottas aikaa. Totta. Ja sitten kun me mentiin sinne, joo. Niin sitten Sami oli silleen, että mitä, että nyt tässä vaiheessa tullaan. Älä, joo. Ja sekin oli vähän skeptinen siitä, että ehitäänkö me sit siihen lavakuntoon. Kuitenkin siitä on aina semmoinen pieni rutistus, vaikka olisi kuinkin sen offikunnossa ollaan aika semmoisessa beachikondissa. Siitä on kuitenkin aina matkaa, jopa mensfysiikissä, niin että se voi olla täysin, kyllä sun sixpack pitää paistaa ja kyljet kyllä, olla rapeasti, niin kuin silleen singahdella ne kylkihihat ja tässä poikkivatsalihat. Siinä, on, niin kuin, siinä tulee sellaista. Mutta se kuitenkin se 4 viikkoa karsintoihin riitti aika hyvin ja sitten siitä rutistettiin vielä sinne kolmisen viikkoa. Kolmisen viikkoa vielä sinne Lahteen sitten. Joo, että Sami sanoi se kattoi, että se oli tänne, mennä nyt tuonne alas ja katsotaan mitä tuolla alla on. Joo, joo. Sitten mä otin paidan pois ja sitten se oli tälle, että okei. Okay, se oli vakuuttunut. Että se oli jokseenkin vakuuttunut, okay. Että ei ole mahdoton tehtävä, joo, se oli noin sanoi, mutta nyt pitää tehdä duunia. Joo, mutta onko sulla paljon paino muuten sitten sen 7,5 viikon aikana? Joo, siis kyllähän putosi ihan käsittämättömästi. Oikeesti? Se oli jotain 7-8 kiloa. Okei. Okay. Se tuli hurjaa vauhtia se vielä alas. Tosi nopeasti. Sulla on kyllä hyvin niin kuin, toimiva elimistökin varmaan, että se reagoi muutoksiin aika nopeasti. Joo, että siis mähän opin tuntea mun kropan niin kuin ihan uudella tavalla dietin ansiosta. Okei. Okay. Ihan uusi juttu heräsi ja tuli esille. Mennään siihen vielä ruokavalioon. Mua kiinnostaa se, että sulla on kuitenkin semmoinen peruskondis aina ollut hyvä, niin miten sä syöt niin kuin yleensä? Miten sun normaali päivän ateriarytmi on ja mitä ruoka-aineet sä syöt? No, mä aina sanon... Normisti, ilman, että jos en verrata sitä sit siihen diettiin, mutta että miten se normaalisti syöt? Kanaa ja riisiä. Okei, okay. Chicken rice. Chicken and rice. Ja. And all those spiced. Totta kai. Kanaa, riisiä, papuja on syönyt aika paljon. Kaurapuuroa, se on niin kuin erittäin hyvää. Okay. Sitä mä oon vetässyt. Ja mitäs muuta? Aika laajasti silleen, että kyllähän pastaa ja kaikkea tuollaista, että ei niinku ihan täysin hyvääkään, mutta vähän niin kuin kotiruokaa. Kotiruokaa sille. Kuin sitä lihaa usein, tarpeeksi. Niin, lihaa on tarpeeksi. Kuin usein sä syöt päivän aikana? Miten sä niinku rytmität? Vai onko sä omaksunut tämän Tomin 4 kertaa päivässä järkyttäviä ateriaa? Vai syöt sä useammin? Jaaksa niitä pienempiin aterioihin? Se riippuu. Nyt on, siis mä muistan, kun mä nyt mennään vähän ajasta taaksepäin ja muistelen, niin keikkojen tämän elämäntyylin ansiosta ja se on aika hankala. Takia se on tosi vaikea. On. Et syödään mitä milloinkin. Aivan. Mennään vähän niin kuin buffetista buffettiin ja huoltsikoilla käydään ja hotelliaamiaisia ja muuta. Siinä helposti sortuu syömään sitä pullaa ja muuta herkkoa sit siinä. Mutta sitten on myöskin etuna se, että on mustan miehen tämä aineenvaihdunta, niin se osaa sitten suodattaa kaiken ylimääräisen. Niin. Mutta eikö se ole vähän semmoinen kaksiteräinen miekka, että sä laihdut nopeasti, mutta sä saatat myös lihotakin nopeasti. Että jos, niin kun, jos ei sitä kulutusta olisi, niin sitä aika nopeasti kerryttäisi itselleen aikamoisen kuvun ja saisi semmoisen kunnon rasvatkin varmaan ylle, jos niin kun lähtisi sille linjalle, että ei sitä kulutusta olisi niin paljon. Mutta että sä kuitenkin pyrit siihen treenaamisen, vaikka sulla on keikkoja ja kuljettua maailmaa aika paljon, niin sä pyrit kuitenkin hakemaan aina sen 3-4-5 treeniä viikossa siellä. Et kyllä mä silloin, kun me ne rankimmat keikkoviikot vedettiin, niin kyllä mä aina pyrin ja pääsin melkein siihen, että 3 kertaa viikkoa. Okei, se on semmoinen vähän ylläpitävä silloin. Se oli silloin. Ei sitä hirveästi saa lihasmassaa, mutta se on edes se, että se on sitten niinku tämmönen niinku
ainoa vaihtoehto, mm. sit, minkä voi tehdä. Niin. Se on sitä, koska mä muistin joskus vähän niin kuin treenauksen alkuvuosina, kun niin. Otti vähänkin taukoa, niin kaikki jotenkin... Kyllä se pei vähän, joo, joo. Se ylläpitävä oli erittäin tärkeää, että sitä saa vaan. Aivan. Kuitenkin hyvät lähtökohdat, sit, kun lähtee taas tosissaan. Joo. Sun pitää ottaa malli tästä edesmenneestä Peter Steelistä. Siinä oli mun mielestä keikkabussissa niin penkit ja painot. Se oli semmoinen kuuluisa wannabe bodari, joka valtavan kokoinen äijä. Ja sillä oli nuorempana vähän paremmatkin lihat yllä. Mutta sulla pitää olla kans jotkut niin. puntit messissä, niin sitten pääset punttailemaan. Mitä jossain raidereissa niin, itse asiassa. Niin. Tai siis jossain paikassa, missä ollaan keikkaa vetästy, niin ne on tuonut sinne sellaisen penkin ja vähän, että showlihaksia vähän verta ja sen pientä pumppi, kyllä. Koska se varmaan kuuluu tuohon mustabarbaari-imagoon kuitenkin se, että et kun sä oot kuitenkin tuonut sitä esille sitä semmoista niinku fysiikkaa siinäkin, että sä oot, niinku, sä oot kireä ja pumpattu ja lihaksi, niin se on vähän semmoinen, se on sitten varmaan sille roolille sopivaakin sitten, että siellä olisi vähän pientä pumppia. Niin se on, niin se on. Toki se vie, se pumppi tulee ja siinä sitten vielä lavalla, mutta adrenaliini tekee ihmeitä. Joo, joo. Ja kyllä mä siinä vähän lietsasin, että mä punnerran. Joo, joo. Me nähdään siihen kisa-juttuun. Mä haluan ensinnäkin tosiaan onnitella sun siitä kakkossijasta, mutta mielestäni mä olisin laittanut sut ykköseksi. Koska? Koska tässä on se, että mitä mä niin kuin näen tuossa lajissa, sen, että siinä se on hyvin pitkälti, kun katsotaan yläkropan fysiikkaa, niin se on se vatsan kontrolli. Nyt huomioikaa kaikki myös kehonrakentajat siellä, jotka tätä katsoo. Ottakaa mallia näistä kundeista. Vatsan hallinta on aivan top notch huipputaso. Ja siitä saisi niin kuin monet, joilla vähänkin pömpöttää masut, niin ottaa mallia, koska se ei ole mitään helppoa puuhaa. Ei se ole. Sitä saa harjoitella aika huolella, että sä kuljet siellä, poseeraat ja liikut, niin sun pitää samanaikaisesti myös hengittää. Niin pitää. Niin se, että se vatsa pysyy koko aika tiukkana ja timminä, niin se on oikeasti valtavan harjoituksen tulos. Et se ei ole ihan itsestäänselvyys. Kuka tahansa voi harjoitella, kokeilla sitä, että vaikka nyt tulisi tähän näin juttelemaan mun kanssa, ja katsottaisiin kaikki vaan sun vatsaa, miten se elää, niin se että sä koko ajan pidät sitä paloja. Siellä nimittäin aika monellakin pääs välillä, niin kun käveli esimerkiksi line-upiin ja tuli siihen lavan etuosaan, siihen vertailuun, niin siinä matkalla aina välillä vähän petti se kontrolli, mutta sulla ei pettänyt missään vaiheessa. Ja se oli se syy, miksi mä myös sen lavaesiintymisen ja showmeiningin lisäksi niin olisin pistänyt sut ykköseksi. Kiitos. Miten sä muuten harjoittelit sitä? Kuinka paljon sä harjoittelit? Kuka oli siinä niin kun taustalla sitten niitä asentoja ja muita hiomassa sun kanssa? Vai teikö sä ihan itse kaikki? No pääsääntöisesti tein oikeastaan itse. Joka ilta ja aamu heräsin. Ja treenasin niin kuin musiikin tahdissa ja koko ajan, siis vatsan jännittämistä on helppo treenassa, tässäkin ja nyt. Joo, joo, nimenomaan. Niin, mutta se vaatii harjoitusta, niin se ei tule itsestään. Että... Ei se tule, että se on helppo harjoittaa, mutta ei se kuitenkaan tule itsestään. Niin kuin koko ajan pitää jännittää. Kyllä, kyllä. Sitten mä tein omat taustatutkimukset, miten on esim. Olympiatasolla ne heittää niitä poseja. Niitä on siis, niitä on 4 niitä. Kokonaisuudessa, mutta mitä niiden poseiden välissä tapahtuu. Aivan. Eli sä sieltä otit vähän mallia, koska tämä on kuitenkin aika tuore laji. Kyllä. Tässä on vähän silleen, että se saattaa jopa vielä jollain tasolla niin elääkin vielä, mitä siellä tehdään. Siihenhän voi tulla vielä jossain vaiheessa jopa muutama poseerauskin. Sitä ei koskaan voi tietää, miten se niin kun, saattaa vielä kehittyä tuo laji. Se on koko ajan kehityksessä. Kyllä, sitten. Kyllä. Ja sitten mä menin näyttää Samille, että mitä mieltä se on niistä, ja sitten se teki ne pienet korjaukset, että okei, mun poset ja liikkeet oli hyvät, mutta sitten, että miten mä saan itteni isommaksi ja näyttämämmäksi, niin sitten se pienet korjaukset, että okei, tuo tuota vähän eteenpäin kyllä. Tosta rutista vähän. Mulle siis tää niinku melkoisen tuntematon laji, sen takia mä vähän niinku kysyn, ja siis tämä mun analyysi, niin mä en tiedä kuin oikein sen se menee, että mitä siellä periaatteessa tuomaristossa niin kun on ne arvostelukriteerit. Et kun periaatteessa niin kun vyötäröstä alaspäin, sitä on hirveän hankala arvostella ketään mihinkään kastiin. Että et se on lähinnä se liikkuminen, vatsanhallinta ja sitten se yläkropan fysiikka aika pitkälti. Kyllä, Ja siis ja en yhtään niin kuin sanoisi, etteikö varmaan niin kuin mensfysiikin jätkillä niin olisi hyvin reidet. Mun mielestä jossain vaiheessa,
Kultsalla oli pari tyyppiä, se oli ihan ekana vuonna, kun niitä kisattiin, niin mun mielestä KP sanoi, että näyttäkääs vähän pojat reisen, niin sieltähän tuli jätkillä kovemmat reidet kuin jostain 80 bodaussarjassa, että et kyllä siellä niinku, kyllä varmasti jalkojakin reenataan, mutta että se lajin luonne nyt on semmoinen, että siinä on tuommoiset bermudat jalassa. Ja, aivan, tota, se on sitä. Onko sulla, miten, mä tiedän, että sä oot kuitenkin intohimoinen kaveri siis, että sä haluat mennä aina eteenpäin, onko sulla nyt, mitä sun seuraavat tulevaisuuden suunnitelmat? Mä tiedän, että te olette Tomin kanssa jotain jo suunnitelmia tehnyt. Ei tarvitse kertoa tarkkaan, mutta että onko laji vielä kuitenkin sama? Laji tulee pysyä sama. Okei, okay, joo. Että tota, siinä mens fysiikissä on tosi suuret mahdollisuudet. Joo, joo. Tota. Ja se voi olla ihan siis kansainvälisestikin, niin vähän niin kuin naisten bikini fitness on, niin se on, mä veikkaan, että se tulee muutaman vuoden sisään kasvattaa ihan älyttömästi niin kuin kisaajia. Kyllä, kyllä, kyllä. Se on siinä mielessä niin kuin suht helppo laji tulla messiin. Myös semmoisetkin, jotka ei ole geneettisesti niin lahjakkaita sama lihasmassa ja muuta, mutta sitten se sixpackin ja se keskivartalon ja yläkropan hallinta, niin se on harjoiteltavissa. Sitä on helppo lähestyä. Mutta tavoitteet on tietenkin, että mennään olympiatasolle. Okei. Okay. Se on hyvä, vaiheessa. Kyllä, kyllä. Et pidetään niin kuin oikeasti. Nimenomaan, korkealle tavoitteelle. Joo. Ja sitten vaikka päästäisiin puoliväliinkin, niin voi olla jo aika tyytyväisiä siihen, että et niin kuin nyt jäi tietysti kivasti, tai miten se nyt sanoo, hampaankolo on se, että tuli hopeeta, mutta hopea ei ole häpeä, koska siinä on taas tavoiteltavaa. Siinä on. Se taas nostaa sitä, että et niin kuin nyt jatkossa mennään vielä kovaa ja vielä kovempaa. Tautaan lisää lihasmassaa. Mutta tietenkään siis tuossa mä en tiedä sitten, että onko siinä liikamassa, niin se alkaa olla jo sitten varmaan vastaan sitä fysiikkaa, että niin. Sun pitää vähän himmailla sitä, tietenkin se on liikaa lihasta. Ei saa olla liikaa ja tota, toisaalta, että jos on vaikka liikaa ja sä näytät hyvät, että siinä on se kokonaisluukki aivan. Kuitenkin ratkaisee, että jollain voi näyttää tosi hyvältä se fysiikka, kyllä. Jos on vaikka vähän enemmän kyllä, liikaa, kyllä. Ei jollain sitten taas se, mutta siinä pitää niinku tietää sitten itse, missä kohtaa tulee. Missä se estetiikka lähtee niin kuin itteensä vastaan. Onko sinua missään vaiheessa kuitenkin kiinnostanut noissa Classic BB tai tämmöiset? Sä oot kuitenkin semmoinen kaveri, joka varmasti nämä poseeraamisetkin hallitsisi aika hyvin. Veikkaan, että sulla on tuollainen kehonhallinta aika hyvä. Jos nyt jo pelkästään ottaa huomioon, että se vatsanhallinta oli mainio, niin siinä voisi tietysti olla nämä Classic Bodybuildingin klassiset asennot. Niin kuin. Voisin nähdä sinut semmoisena klassisen Frank Zane / Arnold Schwarzenegger tyyppisiä klassisia poseerauksia. No, sieltä tulisi niinku tämmöisiä. Niinku, siinä olisi niinku kans juttu, mutta toki sitten siihen tarvitaan sitä lihasmassaa vielä himpun verran kyllä, lisää. Että, kyllä, kyllä. Mutta sehän voisi olla ehkä joskus semmoisena visiona siellä. Jotenkin mä oon kuitenkin toiveikas, että ne ottaa mens fysiikkiä vähän enemmän. Kyllä mä uskon, että sekin tietyllä tavalla on niinku, se on sun juttus. Mutta et tietenkään niinku ei kannata sanoa never say never. Niinku, never say never. Siis ei ikinä voi tietää. Sulkee pois muita juttuja, koska se CBBkin on, niinku, se on niinku tämmösen niinku perusbodarin niinku, sydäntä lähellä. Kyllä se on. Siinä saa tehdä vielä vähän enempi. Et se niinku, jotenkin toi on silleen, että kun katso niitä kävelemisiä ja sitä teidän niin kuin, hyvää fiilistä, mikä siellä, sitä hyvää flowta, mitä siellä lavalla oli, niin siinä olisi jotenkin pikkasen toivonut vielä, että jätkät olisi heittänyt jonkun posen siihen. Mä tiedän, mitä se tarkoittaa. Tiedätkö, kun se jotenkin sulakin, kun sä vielä vilahdit siihen, tuli takaisin siihen lavalle, niin se olisi tehnyt mieli heittää vielä ojentaa posen siihen, että hei, yo man! Ihan tosi. Ihan oikeastaan. Jos siihen nyt voisi joku vetäisi semmoisen linjan, että parit hyvät poset sinne vielä, niin niitäkin voisi vähän arvostella. Kyllä. Mutta veikkaan, että tässä voi olla saumaa, että se laji jollain tavalla niin kuin, koska se ei kuitenkaan me ei voida, hei, jos mietitään niin kuin naisten bikini fitness, niin onhan niillä tytöillä ne semmoiset kaikki peppuposet ja semmoiset, missä ne niin kuin tulee lavalle, pysähtyy, kääntyy ja lähtee takaisinpäin. Miksei kundeekin voi, että jätkät tulee niin kuin kävelee siihen, tiedät sä, coolin näköisesti ja sitten heittää jonkun, tiedät sä, niin, semmoinen signature move. Kyllä, se olisi kova. Se olisi kova juttu. Ja sitten mä yritän niin kuin viedä esim. Tää Suomen tasolla, että yritän koko ajan niin kuin löytää jotain mausteita, että se ei ole kuitenkaan liikaa, että se on tuomareiden on vaikka helppo ottaa sen vastaan, että okei, tuo oli hieno lisä, se ei kuulu ehkä lajiin, mutta mutta ei se haittaa kaatea. Ei se haittaa kaatea. Kyllä, kyllä. Koko ajan yritän vaan viedä sitä, että en mä tiedä, jos mä pystyn jotenkin itse kehittämään sitä täältä käsin, mikä kuulostaa mahdottomalta, mutta no se, en tiedä, se on, se on,
joo, jotenkin tuntuu, että ei itsekään pysty millään tavalla vaikuttamaan noihin, kun se tapahtuu niin korkealla tasolla, noi sääntömuutokset. Niin, niin tapahtuu. Mutta ehkä se voi olla, että se tuommoinenkin ajatus niin jossain vaiheessa siirtyy vielä jonnekin sellaiselle henkilölle se niin kuin kytemään ja niin, se voi ehkä poikia jotain. Katsotaan. Ja olympia jatket nyt nekin koko ajan ehostaa niin, ja tuo niin. Lisää. Sehän voi olla, että se yksi kaunis vuosi, kun siellä joku tekee jonkun posen, niin siitä lähtee sitten se juttu, että hei, ja kaikki voisi tehdä jonkun posen. Ja sit jotain sitä, vähän reittää. Niin, vähän vilauttaa reittä tai heittää vähän niin kuin näyttää, että kello on paras haba ja lähtee siitä liikkeen. Hei, sulta oli ilmestynyt kirja. Kyllä. Siinä se onkin. Kato, ihan vahingossa. Ihan vahingossa itse asiassa muuten löytyi kans kirjahyllistä tämä. Sä oot tämän Tomin kanssa rakentanut kasaan ja kelle tämä on suunnattu? Se on nuorille, niille, jotka haluaa vähän niin kuin lähestyä tuohon kuntosaliin hommaan. Ja perusliikkeet löytyy. Kyllä, siellä löytyy. Liiketekniikat. Liiketekniikat löytyy ja kyllä mä veikkaan, että kokenutkin bodari löytää jotain. Varmasti. Pitää aina pitää niin kuin avoimena mieli ja katsoa, että jos siellä... Vatsahallinta. Nimenomaan. Kehorakentajat. Muistakaa. Te voitte oppia. Tässä on myös From a brother. From another mother. Yes. Tässä on myös vähän sun lapsuutta ja nuoruutta kerrottuna. Juu. Et vähän niin kuin puolet ja puolet on. Puolet on keskittyy sun nuoruuteen ja lapsuuteen. Ja... Joo, että miten sitä tähän pisteeseen ollaan nimenomaan, tultu. Ja nimenomaan. Vähän käydään läpi kaikenlaista, mitä menneisyydessä on. Ja... Joo. Päästään vähän tämän... Mustan barbarin kuoren sisälle ja katsoa, että miten, kuka kyllä. siellä oikeastaan kyllä. piileskelee se ja olla... takana. Nimenomaan. Millainen velho siellä. Aivan. Mm. Kannattaa käydä, mistä tätä saa ostaa? Onkohan suomalaiset kirjakaupat ja mitä näitä nyt on? Akateeminen, kyllä. Mutta tämän kirjan saa siis noista kirjakaupoista, että käykää ihmeessä tsekkaamassa varmasti, ja varsinkin nuoret, jotka ei välttämättä vielä edes aloittanut tämän kuntosaliin. Mistä muuten tuli mieleen se, että mulla on itselläni blogissa ollut aina aiheena, tai siis semmoisena niin kuin agendana se, että noita nuoria saataisiin enemmän salille. Ja ylipäätäänkin niin kuin urheilun pariin, niin sulla on vissiin vähän aika samantyyppisiä visioita ollut kans, että sä kannustat nuorisoa kans urheilemaan ja varsinkin tuonne punttisalille mennä, koska siellä on oikeasti aika hauska ilmapiiri yleensä. Siellä on. Ja siellä niin kuin saa itselleen jotain. Kyllä. Jotain tosi mystistä. Ja sosiaalinen media on oikeastaan niin jotenkin vahvassa asemassa näiden nuorten, kun mietitään vapaa-aikaa. Niin aivan. Ne viettää liikaa aikaa siellä. Joten mä sosiaalisessa mediassa kyllä mua nyt seurataan sen jonkun verran. Joo. Mä koitan jonkun sanoa, että... 95 000 vaan. Facebookissa. niin mä koitan sanoa niille, että joo, minkään salille, että hoitakaa eka ne parhaat jutut elämässä, oli sitten urheilu, niinpä. Vaikka jalkapallon lätkän muodossa tai jotain muuta. Niin menkää sinne, tehkää eka se tärkein työ, se pyhän hoitaminen. Kyllä. Uudistaminen. Sen jälkeen somettakaa tai pelatkaa. Nimenomaan. Kaikilla on rajansa. Kyllä. Ja just se, että kaveripiirilläkin on hirveän iso vaikutus, just että missäpä kaveripiirissä. Jos sillä on niinku huono vaikutus suhun, niin kyllä siitä voi lähteä. Niin voi. Että sit sä voit niinku lähteä johonkin toiseen porukkaan mukaan. Että niinku sanotaan, että niinku porukassa niin kuin tyhmyys tiivistyy, niin se voi olla, että välillä niin kuin sitten taas liikaa tyhmiä päitä yhdessä ja tulee sitten niin tosi tyhmää juttua tehtyä. Niin mieluummin niin kuin hakeutukaa siihen urheilulliseen porukkaan. Niillä on paljon enemmän annettavaakin ja se on kannustavaa se semmoinen ryhmähenki siellä, että tehdään niin fyysisesti jotain. Niin ja sitä paitsi, sit kun sä oot siellä sen energian tuhlannut sinne salille ja mistä sä oot sitten itsellesi niin kun jotain juttu, niin sit sä et oikeastaan jaksakka enää niihin tyhmiin juttuihin lähteä messiin. Sä menet himaan, syömään, katsot vähän telkkaria ja menet nukkuun. Kyllä. Ja sitä paitsi varmastikin toi, että sulla on niin kun hyvä fysiikka ja hyvä kunto, niin se myös niin kuin pitää vielä mielenkin virkeänä jaksaa käydä koulussa. Kyllä, ehkä kiinnostaakin ne opiskelut ja tuleva ura ja mitä nyt ikinä hakeekaan sieltä
sieltä sitten eteenpäin, mihin työelämään meneekään. Niin näin se on. Se on, se on tärkeetä. Kai sitten jotain tutkimuksia. Onhan siitä varmaan miljoona tehty. Enemmän sulla kyllä. Mitä isommat lihakset sitä kyllä, parempi. Mistä tyhmempi mieltä. Aivan solut häviävät. No ei, ehkä se menee sitten vasta siellä ihan isommassa päässä. Kyllähän se luonteessa on tietysti se, että jos on asshole, niin sä oot vaan bigger asshole, jos kyllä, on iso, isommat lihakset. Mutta että sanotaan näin, että moni lahjakkuus menee oikeastaan hukkaan. Se menee hukkaan. Väärässä porukassa. Kyllä, kyllä. Parasta on... Mä voin sanoa, että parasta se on, kun sä oot sun parhaimman kaverin kanssa siellä salilla ja kyllä, se spottaa sua, kun sä teet nimenomaan. Penkkiä. Tää on just sitä. Sä luotat siihen kaveriin. Ja kyllä. Te rakennatte yhdessä itseänne. Kyllä, kyllä. Mutta sulla on tietysti, kun toi urheilutausta, se on ollut niin suurena osana ja vaikuttimena sun foodis ja sitten sen kautta sitten on loukkaantumisten kautta sitten kuntosali, treenaaminen, hyvä olon luominen. Ja sitten siitä taas siirtymä tähän kisaamiseen. Aivan. Että sitten toki sulla on tämä muusikon ura ja muu, joka siinä on tullut sitten siinä sivussa. Mutta se sali on pysynyt aina siellä. Se vähän niin kuin... Se on aina ollut siellä. Se on hyvä. Se on se, minkä takia mä myöskin räppään. Että sieltä aivan, tulee, että aivan. Se vähän niin kuin ruokkii toisiaan. Kyllä, kyllä. Se on hyvä. Eli tällaista kaikenlaista voi niin kuin, mä suosittelen ehdottomasti, että mä olen aina puhunut siitä, että nuoret... Menkää tekemään jotain, lähtekää pois sieltä kadulta ja siellä ei ole mitään tekemistä, tuolla on pirun kylmäkin vielä. Niin, tulkaa sinne ilmastoituihin saleihin tai ei-ilmastoituihin kellarin saleihin ja tehkää se jumppaa, treenatkaa, hakekaa sitä hyvää fiilistä. Tässä on hyvä esimerkki. Kyllä, kyllä. Kiitos. Kiitos hei, että tulit. Tämä on Mikan sohva, Mika musta sohva. Barbaari. Ja seuraavan kerran nähdään taas uuden vieraan kanssa. Kiitos kahvesta. Ole hyvä. Mä otin sen mustan.